Onko taskiseni? Taskisesi. Onks toi video? Ihan hieno peti. Miksi täällä on muka näin pimeetä tän mielestä? Poni. Oi Mimmi. Poni. Nösi. Se laatu on niin 10+, niin asia ei kiinnosta. Oliks toi tölttiä? Ei. Kuule. Ei. Eiks mä ootaakin? Sä olet nyt aika ovella. Teet tarpeeksi ovella. Pysy. Ei. Oi. Äiti lähtääkö leikkipuistoon? Madamma! Oi. Eiks tää toinen sano mitään? Ei.